Voit tulostaa erilaisia raportteja laskutus- ja reskontatiedoista painamalla päävalikossa Reskontra. Esiin tulee niin sanottu kriteeriikkuna, jossa voit antaa ne hakukriteerit, joilla tulostetaan raportteja tai selaillaan esim. Laskutustietoa kaikilta asiakkailta. Tässä annetaan esim. Aikavälikriteeri ja selaillaan sitten, mitä kyseisellä aikavälillä on. Vaihtoehtoisesti voidaan tulostaa sopivat paperille tai esikatseluun tai tehdä muita toimenpiteitä. Tässä nyt selaillaan niitä tietoa, joissa eräpäiväaikaväli on äsken valitulla aikavälillä. Kriteerejä voi myös olla useita. Laitetaan lisäksi kriteeri LA, joka merkitsee ohjelmassa, että lasku on avoin, eli siitä ei ole vielä saatu suoritusta. Nyt siis selaillaan annetun aikavälin avoimia laskuja. Hakukriteeriasetukset voidaan myös tallentaa, jotta ne voi myöhemmin valita uudestaan. Painetaan asetusten tallennuskäsittelynappia. Annetaan sopiva otsikko ja painetaan OK. Nyt valikkoon on tallentunut nämä kriteerit. Palataan takaisin päävalikkoon ja kokeillaan tulla takaisin ja valita tallennettu asetelma. Klikkaamalla kohtaa ohjelma laittaa aiemmin tallennetut kriteerit. Ohjelmassa voidaan käyttää myös erilaisia kriteeriryhmiä. Tässä esimerkissä halutaan siis sopivalta aikaväliltä kaikki avoimet laskut eli LA ja lisäksi maksetut laskut eli MA. Kriteerit kerrotaan esim. Seuraavasti. Ensin asetetaan LA-kriteerit ja sen perään asetetaan lisäkriteerinapin avulla MA-kriteeri. Lopuksi vielä tallennetaan asetelma taas taulukkoon. Nyt voidaan valita tämä kriteeriasetelma ja esim. Selailla tai tulostaa sopiva raportti.